...2003. Se oli wallride ja... Joo, semmonen ihan levoton wallride. Joo. Sitten oli jyrkkää kaarta ja sitten oli ne bumpit. Se oli siinä mielessä hyvä vuosi, että siellä oli aika paljon uusia suomalaisia nuoria. Sitten oli Nilton Neves, olisiko ollut ensimmäistä kertaa Suomessa. Sitten oli Blueprintin tiimi taas käymässä. Ja se oli hauskaa, kun Bulalla voitti. Se oli ensimmäistä kertaa, kun se voitti mitään kisoja ikinä. No mut siellä oli sitten noin Bakerin pojat, eli Amerikan kaverit tuli sinne. Reynoldsia oli ja Spankia ja aika rockipainotteista meininkiä. Pitää muistaa, että Hanoroksi oli vähän skeittauksessa messissä. Ai niin olikin. Hanoroksi keikka oli silloin. Joo, pro skating aikaa siellä. Se oli itse asiassa aina syy, minkä takia Reynolds ja Spankin tuli Suomeen. Niin, joo. Onhan se nyt hienoa. Reynolds oli musta vähän pettymys. Mun mielestä Reynolds ei ollut pettymys. Sehän tuli nahkatakki päällä ja siellä oli koko... Niin, pälvikalliroisti ja kaikki. Se oli niinku just sitä, mitä yleensä halusi nähdä. Rokki skeittausta ja sen jälkeen tää koko skeittaus muuttikin pillihousumeiningiksi. Niin.